Kemikaalialushanke on mielestäni erinomainen esimerkki viranomaisten, kolmannen sektorin ja yritysten välisestä yhteistyöstä. Tässä hankkeessa ollaan aluksi yhteistyössä Traficomin kanssa tunnistettu, mitkä Suomen satamissa puretuista vaarallisista kemikaaleista aiheuttaa suurimman haitan meriympäristölle. Sen jälkeen yhteistyöhön on tullut mukaan kemianteollisuuden yritykset, joiden kanssa on etsitty keinoja vähentää näitä päästöjä. Ja lopputuloksena saadaankin kustannustehokkaita käytännön päästövähennystoimia siellä, missä niille on eniten tarvetta.